Morjesta. Pitkästä aikaa oltaisiin taas tulostinta päivittämässä. Elikkä tämähän on Crealityn CR10 Maxi tämä tulostin alun perin. Ja tätä mä oon päivitellyt tässä aina kun on tullut jotain päivitettävää vastaan. Täällä on tuo Sonic Padia ja sitten tänne tuli tää Crealityn Sprite Pro Extruderi. No, tämä on tosi hyvä ollut tähän asti 0,4 millin suuttimella, mutta mä päivitin nyt 0,8 milliin, koska mä nyt haluan vähän nopeuttaa tulostuksia ihan sen takia vaan. Mutta no, se nopeutus oli ihan niinku minuutteja jossain vaikka 4 tunnin tulostuksessa, koska täältä vaan ei tule tavaraa läpi tarpeeksi. Tästä näin. Elikkä mä hot endiä alan nyt tätä päivittämään. Eikä tämä on tää nyt se alkuperäinen, mikä tässä näkyy. Kyllä olikin likainen. Ja tää on tuon Crealityn K1 joku tommonen päivitys hot endi tämä. Eli tää oli se jonkun paremman merkkisen kopio. Mä voin pistää vaikka kuvaan tähän, mikä kopio tämä on. Eli tällainen vaan, niin tää menee siihen K1. Se on niinku sen päivitys. Mut se sopii tähän, tai pitäisi sopia tähän Sprite Pro Extruderiin myös. No, mä oon tätä nyt jonkun verran jo asennellut, ja minkä takia mä tätä videon päätin tehdäkin, että tää ei tosiaankaan ollutkaan niin helppo homma, mitä mä ajattelin. Elikkä siellä myynti-ilmoituksessa luki, että se menee suoraan Sprite Proho ja Spriteen ylipäätään, mutta eihän se mennyt lähellekään, koska nämä on ihan erilaiset nämä osat. Ja tämähän menee tänne. Niin tämä tulee tänne ihan eri korkeuteen ensinnäkin, koska tämähän on paljon matalampi. Tämä vanha. Mä tiedä, huomaako sitä, mutta no joo, no kyllä se ero aika lailla huomaa, että siinä on ainakin sentti eroa näillä kahdella. Elikkä mun pitää laskea tätä senttiä alaspäin tästä. Jäähytintä tosta noin. Ja sitten tätä pitää laskea, tätä PL-tatsia tuolta. Oho, miten se noin halennut? En mä huomannutkaan. Joku halkeva tonne tullut. Mitä lyö katto tänne? Joo, Joni tää taas tekee tyhmyyksiä. Ui. Semmoinen. Joo. Ai niin, ne tekee jotain tyhmää täällä. Niin, kyllä on melkoista. Niin mä nyt alan tässä selittää, että mitä mä tähän mennessä on joutunut tekemään nyt. Eli tässä on nyt ensinnäkin sellainen ongelma, että nämä johotukset täällä näin mennyt oikein. Tai siis tämä toinen kyllä meni paikalleen. Elikkä tämä. Elikkä niin se vastus, mikä jota lämmittää. Tässä uudemmassa on keraaminen vastus tuolla. Tuo valkoinen, niin pitäisi olla paljon parempi tommonen kuin tämmönen, mikä täällä on. En tiedä sitten. Ainakin tässä on pitkä litteä ja siinä tässä toisessa on tuollainen pallonmallinen. Semmonen lieriö tai semmonen. Joo. Ja tosiaan tässä on se nyt meni suoraan mutta tämä ei mennyt, täällä oli väärä liiti. Elikkä tää on niinku se lämpötilasensori, toi anturi. Niin tämä on se johto. Niin tässä oli väärä liitin täällä päässä. Ihan liian iso. Niin kuin varmaan huomaattekin, niin tuo on aivan liian iso. Niin mä nyt tein sitä lailla, että mä pätkäsin nuo johot vaan tosta kohtaa poikki. Ja tein tuohon jatkoksen. Kolvasin nuo vaan yhteen ja laitoin
vähän liian isoa kutistesukkaa päälle, kun ei tuommoista noin minimaalista ollut. Kun tuohon on aivan minimaalista tuo johto tuosta, tai tuo kupari tuossa noin, mikä tuossa nyt onkaan. Niin. No joo, ja sitten muita juttuja, mitä nyt pitää ottaa huomioon, niin täällä on nämä pari tämmöistä ruuvia, tai no minimaalista pulttia, mikä pitää tahotendia tuolla paikallaan. Eli ne menee niinku tänne. Tuolla noin. Ne pitää tuonne ruuvata vaan. Niin nämä on tietenkin aivan liian pitkät. Ja mulla ei tietenkään tämmösiä ole yhtään. Eli mä otan tämmöiset ainakin puoli senttiä lyhyemmät. Mutta mä laitan nuo pisemmät sinne vaan, niin no, ei ne nyt mitään siellä tee, mutta no kumminkin. Ja sitten tuohon on kiinni. Se vanha hot endi oli näillä kahdella kiinni. Sitten tommosella. Tommosella lukituspalalla tämmönen näin. Kuusiokolo. Niin se tulee niinku tuohon. Eikö se ole niillä kolmella vaan kiinni? Nyt pitää se laittaa tuohon vielä sitten kiinni. Ja tosiaan, että tämä lähti irti, niin tämä oli tässä vaan täällä kiinni. Tuolla vaan noin 4 voltilla. Mikä näkyykin tässä, noin tommosia kuusiokoloja. Ei oo hankala saada tota irti. Mut mä nyt tän tonne ruuvaan seuraavaksi paikoilleen. Ja sitten, niin tänne tuli tämä lämpötahna. Tuon pitää muistaa laittaa. Thermal grease. Joku GD900. Se laitetaan niinku tänne osaan sitten. Eikä tuonne kuparin väriseen osaan. Joo, mä vähän laitan lämpötahnaa tänne ja sitten mä voin ruvata tää tonne paikalleen. Noin. Sitten vaan tuohon nuo ruuvit tuolta. Nuo 2. Nää nyt ei mene pohjaa asti, mutta en mä tiedä onko sillä väliä. Pitää etsiä jostain sinne oikeat ruuvit tai oikein mittaiset ruuvit. Eikä se noilla nyt vähän aikaa mene sitten. Siellä olisi nuo ruuvit. Saisi olla puoli senttiä lyhyemmät ainakin. No, tuo enempää ei mennyt. Ja sitten mä ton pidätinruuvin tonne kiristin myöskin. Eikä se olisi nyt siinä niinku noilta osin tuo johot tässä paikoillaan. Eikä sitten mä pitäisi seuraavaksi saada korjattua tämä ongelma, eli tää PL-tatsi. No sen nyt pitäisi saada ainakin tonne huomattavasti alemmaksi nyt, että saat niinku tämän toimintaan tämän värki. Tämä nyt ei ole vielä välttämätön, että tänne pystyy tulostaa kumminkin jotakin, vaikka ei olekaan jäähytystä tuossa. No joo, nyt se alkaisi olla niinku testivalmiudessa. Tuonne pistin vähän mutteria väliin. Se on ehkä vähän liian ylhäällä vielä. Tää laittaa vielä joku prikat tonne varmaan, niin se on hyvä. Ja sitten mä tätä vähän suuntasin vaan tätä tuolinta paremmin. Eli mä tänne yhden tästä irrotin ja väänsin vähän alaspäin sitä vaan. Niin nyt se osoittaa vähän järkevämmin tonne. No, aika kaukanahan se nyt tietenkin on nyt tosta suuttimesta, mutta no eikä se nyt toimi. Tosiaan nuolta löysin vaan nuo 2 ruuvia ja sitten yhden mä irtin kokonaan ja pääsin oikeaan kohtaan ja sitten kiristin tonkin vaan kohdalleen. Niin se meni aika hyvin tohon noin. No joo. Sitten vois kokeilla, että tää toimii. Nyt on sitä täysin toiminnassa, mutta
Tänne tulee nyt tämmönen. Ja kyllä pitää vissiin vaihtaa tuota jotain noita tän lämpötila-anturi. Tämä on erilainen tää lämpötila-anturi täällä. Ja mitä varmaan vaihtaa sen vaan noita asetuksia tuonne klipperiin. Sinne printer.cfg. No niin, katsotaan mikä se meidän lämpötila-anturi siellä on. Eli se on tämä NTC 100 kiloohmia P3950. Se on siis tämä justi. Miten me tuonne asennetaan? Joo, meidän pitää nyt katsoa, että mikä se meidän termistorin tyyppi tuonne on, mikä pitää laittaa sinne printer CFG, sinne klipperiin, niin se on tuo Generic 3950. Sillä pitäisi olla tuo Epocos 100K tällä hetkellä. Joo, eli ton Epocosin 100K:n tilalle meidän pitää laittaa se Generic 3950. Eli otetaan tämä tästä pois ja laitetaan tämä tilalle. Ja sen pitäisi olla tällä sitten selvä. Sitten vaan seiviä. Ihan hyvin tuntuisi pelittävän. No joo, ei kyllä mitään valittamista ole tällä uudella hot endillä. Mulla on tuo vakiosuuti vielä, mikä tuossa tuli mukana, eli tuo 04, mutta mä vaihan sen siihen 08 tässä jossain vaiheessa. Tässä tulee äänenvaimeni mun ilmakivääriin, Hatsaniin. Niin, jos muuta kiinnostaa, niin mä voisin sitäkin tehdä videota tässä joskus. Pistäkää kommenttia, jos haluatte nähdä Hatsanista videota. Jos keksitään jotain hauskaa. Mut joo, tosiaan siellä tommonen äänenvaimenin testi nyt tuloillaan. Ja joo, ei tossa mitään. Hyvin pelittää tuo hot end. Ja seuraavaksi tuolle Z-akselille pitäisi keksiä vähän päivitystä. Elikkä täällä on pikkasen semmoista, tai no jonkun verran elää justiin tuo Z-akseli tuossa noin, niin mä sitä ajattelin päivittää vielä seuraavaksi. Mutta sitten ei mitään muuta ihmeempää tälle CR10 nyt on luvaskaan sitten. Joo, saa nähdä, että mitä keksii. Ihan hyvin on pelittänyt. Vähän tuolla joku hiihina ääntää. Mutta ei niinku mitään muuta valittamista tässä nyt ole sitten ollut. Tällä mä oon tulostanut kumminkin, mitähän mä sanoisin, 2000 tuntia tai jotain semmoista yhteensä varmaan. No joo, mulla vähän kestikin tän videon teos, niin että tulla nuo Z-akselin palikat tänne, eli täällä on nää alkuperäiset ja tuommoiset. Katsotaan minkä näköistä sinne tuli. Tänne alas tuli tämmönen tuommoisella kumipuslalla oleva, minkä pitäisi estää justiin. Tai pitäisi niinku antaa pikkasen tonne pelivaraa tänne alapäähän.
Että se pitäisi väännättää siellä. Ja sitten tänne yläpäähän tuli aivan erilainen systeemi. Ja kuten näette, niin tää pystyy liikkumaan täällä ihan vapaasti nyt. Sieltä tänne tuli tämmönen pala tonne alapuolelle vielä, mikä estää tämän alasjouston. Mutta tässä on pieni semmonen välyys alun perin tässä näin, koska eihän nämä kierteet tuolla voi olla täysin timmit. Niin se pystyy liikkumaan ihan pikkusen. Enää tää ei heilu mihinkään. Tuo on aivan timmi tuo sovitus. Justiin näitte jousien ansiosta, mikä tossa on. Mutta joo, tuntuisi olevan tosi hyvä tämä päivitys kyllä. Erittäinkin hyvä. Tämä tosiaan pystyy heilumaan täällä nyt ihan näin. Ei ala yhtään mitenkään vastustamaan. Mutta tässä nyt tämmönen juttu tuli. Eikä mä tästä nyppää oikein lujaa. Tämä irtoo täältä. Eikä tää liikkuu tässä nyt ihan näin. Tosi mielenkiintoinen juttu. Sitten se vaan loksahtaa tonne paikalleen. En mä tiedä, onko tästä mitään haittaa Tuskista mitään haittaa on, mutta tuommoinen juttu kumminkin tähän tuli nyt. Mä pistän kaikista näistä osista, mitä mä tässä käytin, niin linkkejä tonne video alle descriptioniin, jos haluatte tilata. Niin. Ainakin tämä oli Z-akselin päivitys, tuntui olevan tosi onnistunut. Ja samoin tämä hot endikin niin toimii erittäinkin loistavasti. Tosiaan mä haluaisin tehdä sen flow-testin tähän vielä, mutta tämä peti on niin raskas, että se alkaa skippaamaan tuolta tuo hihna. En tiedä, onko toinen hihna tuolla jo vähän niinku vaihtokunnossa. On se vähän niinku kuluneen näköinenkin jo, että ihan alkuperäiset nuo on. Niin. Mutta tosiaan tää peti tässä painaa niin älyttömän paljon, niin se alkaa skippaamaan tuo hihna. Eikä se hyppää tuota hampaa yli. Jos mä yritän tällä päästä yli 160 milliä sekunnissa. Eikä semmoisen liikkeen. Elikkä tällä 0,4 millin suuttimella, mikä tässä on, niin mä en saa ikinä testattua sen takia sitä virtausta. Se voi virtaa nyt tämä mun uusi hot endi. Elikkä mun pitäisi tänne vaihtaa se 0,8 suutin, ettei tässä tulostimessa lopun nämä mekaaniset ominaisuudet kesken. Eikä käytännössä tämä pedin painosta nyt rajoittaa aika pahastikin. Joo, oli pakko jatkaa tätä vielä. Elikkä mä vaihoin ne rumaat mutterit tosta. Tuostin tommosen palikan tuohon spaceri. Oliko tää nyt 8 millin spaceri? Sitten mä laitoin tähän vähän paremman tuulettimen tolle hot endille. Elikkä tässä oli tämä hopeinen. Tämähän on muuten hyvä, mutta on aika tehoton. Oho. Niin mä laitoin tänne tämmösen 4020. Eikä tuo vanha oli 4010, niin tämä on 4020 muistaakseni. Elikkä tämä on siis, tästä ne varmaan näkeekin, niin tää on aika paljon korkeampi tämä uusi. No puolet korkeampi. Se pitäisi olla tehokkaampi ja tässä on huomattavasti pienemmät äänet. Ja siinä mielessä on tosi hyvä. Ja mä tosiaan itse tähän tänne duktiin, mikä kanava, mikä jotain suomeksi voi sanoakaan, niin kyhäsin tämmösen siihen. Sain just paikalle ja on tosiaan hyvin
toimiva. Tässä oli vaan sellainen probleema, että tää ehti tarttua tähän petiin kiinni. Se ehti jäähtymään aivan täysin kylmäksi. Ja sit ite lähti pari palaa mukana. Et joo, ja tää oli aivan uusi tämä, minkä mä tähän laitoin. Varmaan viikko sitten laitoin tähän tää uuden teipin tai kalvon, miten tää ajatteleekaan. Ja heti hajalla. No, ei maha mitään. Nää ei oo näinkään kyllä ennen käynyt. Joo, aina sitä oppii uutta. Joo, mä pistän nää tuonne Kults 3D, jos haluatte. Elikkä justiin tämän Funduktin 4020 tuulettimelle. Ja sitten ton Spacerin mä voittais samaa sitten siihen. Jos jokin tarvetta, niin sieltä löytää. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!